Hei! Jatkamme valmistautumista ykitestiin ja harjoittelemme epämuodollisten viestien kirjoittamista. Tänään aiheena on ystävänpäivä. Tässä videossa on 4 tehtävää, valmiit vastaukset niihin sekä hyödyllisiä lauseita, jotka auttavat sinua kirjoittamaan omia viestejäsi. Aloitetaan! Tehtävä 1. Kirjoita viesti ystävällesi ja kiitä häntä avusta vaikeana hetkenä. Kerro, miten paljon hänen tukensa merkitsi sinulle. Ja tässä on minun vastaus. Hei Anna, halusin kirjoittaa sinulle ja kiittää sinua koko sydämestäni. En vieläkään oikein tiedä, miten sanoisin tämän tarpeeksi hyvin, mutta sinun tukesi merkitsi minulle enemmän kuin osaan kuvailla. Kun menitän isoäitini, tuntuin kuin maailma olisi pysähtynyt hetkeksi. Suru oli niin raskas, että en tiennyt, miten jatkaisin eteenpäin. Mutta sinä olit siinä. Etkä vain sanonut lohduttavia sanoja, mutta todella olit läsnä. Kuuntelit, kun puhuin samoja asioita yhä uudelleen, annoit minun itkeä olkapäätäsi vasten ja toit jopa ruokaa, kun en itse jaksanut ajatella syömistä. En olisi selvinnyt ilman sinua. Sinä muistutit minua siitä, että vaikka elämä tuo surua, se tuo myös ystäviä, jotka kantavat meitä vaikeina hetkinä. Sinä olet sellainen ystävä, enkä koskaan unohda sitä. Toivon, että tiedät, että olen aina valmis tekemään saman sinun puolestasi. Olet minulle äärettömän tärkeä. Lämpimin halauksin, Tanja. Hyvä tietää, että ykitestissä ei tarvitse kertoa totuutta tai mitään henkilökohtaista elämästäsi. Arvioidaan vain kirjoitustaitoasi, ei sitä, kuinka rehellinen olet. Kun ymmärsin tämän, uskalsin kirjoittaa tekstejä ilman, että mietin liikaa, mitä voisin kertoa elämästäni. Tämä säästää aikaa ja helpottaa päätöksentekoa. Tehtävä 2. Kirjoita viesti ystävällesi ja ehdota, että lähtisitte viikonlopuksi yhdessä matkalle tai retkelle. Näin vastasin tämän tehtävään. Hei Anna, minulla on idea. Juuri tällaista tarvitsen nyt. Pieni irtiotto arjesta ja mukavaa yhdessäoloa. Mökki viikonloppu-järven rannalla kuulostaa täydelliseltä. Voimme paatikoida, saunoa ja vain nauttia rauhasta. Mitä jos kutsumme myös Marian mukaan? Hän on puhunut siitä, että kaipaisi vähän rentoutumista ja varmasti innostuisi tästä ideasta. Mitä mieltä olet? Voisimme jakaa vähän vastuuta matkavalmisteluissa, niin kaikki sujuu helposti. Minä voin tuoda ruokaa ja jotain pientä herkkua, ja voisin myös katsoa jonkun hauskan lautapelin mukaan. Ota sinä vaikka retkikeitin, jos me päätämme tehdä ruokaa ulkona. Miltä kuulostaa? Pidetäänkö viikonloppuna pieni suunnittelupalaveri, jotta kaikki sujuu mutkattomasti? Odotan jo innolla tätä reissua. Terveisin Tanja. Huomasitte varmaan, että ystäväni nimi on aina Anna. Tämä ei ole sattumaa. Minä huomasin, että käytin paljon aikaa pieniin asioihin, kuten mikä nimi sopisi tähän, ehkä tämä vai sitten tuo. Näihin ajatuksiin saattoi mennä turhaa aikaa, mutta tekstin tulokseen se ei vaikuttaa mitenkään. Siksi päätin, että ystäväni nimi on aina Anna. Tämä auttaa minua keskittymään itse viestiin
ja säästämään arvokasta aikaa. Tehtävä 3. Kirjoita viesti ystäviesi keskusteluun, jossa ehdotat yllätysjuhlia ystävällesi hänen 35-vuotis syntymäpäivänsä kunniaksi. Kysy, kuka haluaisi auttaa järjestelyissä ja onko ideoita juhlan teemasta, paikasta tai ohjelmasta. Ja tässä minun kirjoittamani viesti. Hei kaikki! Meidän rakas Anna täyttää 30 vuotta ja ajattelin, että olisi tosi hauskaa järjestää hänellä yllätysjuhla. Mietin, että voisimme pitää illan, jossa ei vain syödä ja juoda, vaan myös nauraa ja tanssia. Mitä mieltä olette, jos varaisimme paikan, jossa voimme rentoutua ja tehdä vähän aktiviteetteja? Esimerkiksi jotain hauskaa peli-iltaa tai karaoke. Tai jos teillä on parempia ideoita, olisin todella iloinen, että kuulen ne. Kuka haluaisi osallistua järjestelyihin? Voimme jakaa tehtäviä, kuten koristeet, tarjoilu tai musiikki. Olisi kiva, jos voisimme kaikkia tavata ennen juhlia ja suunnitella yhdessä, mitä kaikkea voimme tehdä. Onko jollain teistä ideoita, mitä haluaisitte tehdä, tai vaikka erityisiä muistelmia, joita voisimme jakaa illan aikana? Tiedän, että Anna varmasti arvostaisi kaikkien panosta tässä. Laittakaa ajatuksia tulemaan, niin saadaan tästä juhlista jotain todella spesiaalia. Terkuin, Tanja. Tehtävä 4. Kirjoita viesti ystävällesi ystävän päivän kunniaksi ja kerro, kuinka tärkeä hän on sinulle. Kiitä häntä ystävyydestä ja siitä, että hän on ollut elämässäsi. Hei Anna, hyvää ystävänpäivää. Tänään haluan kertoa sinulle, kuinka tärkeä olet minulle. Olet ollut elämässäni niin pitkään ja sä on tehnyt jokaisesta hetkestä erityisen. Kiitos, että olet ollut rinnallani niin monessa asiassa, ilossa ja surussa, naurussa ja keskusteluissa. On harvinaista löytää ystävää, johon voi täysin luottaa ja jakaa elämänsä kaikki puolet. Olet minulle sellainen ystävä. Kiitos, että olen saanut jakaa kanssasi niin monia kauniita muistoja ja rakentaa yhteisiä kokemuksia. Arvostan todella sitä, että voin olla oma itseni sinun kanssasi. Tänään haluan kiittää sinua siitä, että olet olemassa ja siitä, että olet ollut tukena silloin, kun olen tarvinnut. Toivottavasti meillä on vielä monia vuosia ja muistoja edessämme. Nautitaan tästä päivästä ja muistetaan, kuinka tärkeä toinen toiselle olemme. Lämpöisin terveisin, Tanja. Ja tässä on lauseita, jotka auttavat sinua kirjoittamaan omia viestejäsi. Halusin kiittää sinua koko sydämestäni. Sinun tukesi merkitsi minulle enemmän kuin osaan kuvailla. En olisi selvinnyt ilman sinua. Olet minulle äärettömän tärkeä. Toivottavasti meillä on vielä monia vuosia ja muistoja edessämme. Minulla on idea. Mitä mieltä olet? Voisimme jakaa vähän vastuuta. Ajattelin, että olisi tosi hauskaa järjestää joku tapahtuma. Olisi kiva, jos voisimme kaikkia tavata ennen juhlia.
onko jollain teistä ideoita? Ja nyt katso video uudelleen ja kirjoita omat viestit. Muista, että harjoitus tekee mestarin. Ja jos pidit videosta, paina tykkäys ja kerro kommenteissa, mikä tehtävä oli sinulle helpoin vai vaikein. Ja jos haluat lisää harjoituksia, tilaa kanavaa. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!